Yksinäinen tervetuloa haastateltavaksi. Mä tulin ihan mielellään kysymystä kaksi, niin minä vastaan. Koitan pistää parasta, sitä paitsi tää on ihan nastaa. Miten pelin polttaa vieläkö blada? En mä enää, mä taisin tarpeeksi saada 10 vuotta poltiin. Se mulle riitti, sanoi kiitti. En mä enää polta niitti. No entäs onko luvassa live meininki? Ehkä joskus jossain päin Helsinki voisi räväyttää biisin tai muuta vaan. Ois kiva kuulla yleisön huutavan. No mistä tuli yksinäinen nimeksi? Olin silloin yksin, kun aloin mä skriivaa teksti suomen kielellä. Ei silloin ollut muita. Vasta sen jälkeen, kun loput alkoivat suita, no ei sua kiinnostaa MCM. En halua on mediapelle niin kuin Nykäsen Matti, mä oon duunari sellaiseksi syntynyt. Jos sulla on lisäkysymyksiä, niin kysypä nyt. Millaiset on sun tulevaisuus suunnitelma? Toi on helppo, nostaa naisten helmat yläilmoihin ja niitä sitten painaa. Tehdä joku kanssa lapsia ennen kuin mä oon vainaa. Eikö mä menisin tolleen musiikillisesti? Okei, edetäänpä rauhallisesti. Vaikea sano, teen mitä mieleen juolahtaa lyyrisesti. Mä yritän muut suomalaiset MC:t lahtaa. Kiitos sulle haastattelusta. Jatka sama malliin biisejä rusta. En ollut rehellinen, yritin silmään kustaa. No aletaanko alusta? No ei aloiteta.